Taas ollaan tytön kanssa täällä Alströmin pellolla. Tää on tämmönen aika keskeisellä paikalla täällä Alströmin alueella tää pelto. Tuolla iso talo heidän huvila ja siellä takan pääkonttori. Tuolta löytyy havulinna. Tästä oikeastaan parhaiten kolikoit löytynyt tästä pellosta. Mä en ole pieni siivu tuolta reunasta kerinnyt vetää ja silti on ollut ihan hyvin kolikkoa. Eihän täältä oikein mitään muut löydy, mutta kolikoit vähän. Ne oinkin voi. Kyllä löydät tiukas pullokorkkia taas ihan niin kuin älyttömästi. Ei ainuttakaan kolikkoa ensinnäkään. Ja sänki on niin hemmeti pitkää. Mikähän tuo mahtaa olla? Onko jostain aurasta vai mistään? Tuossa on niinku tommonen neljäsormelevyne suurin piirtein. Kaarva tai kupera tuo toinen pinta, toi on aika lailla suora. Jaa. Joku peltohärpäke se tietysti on, mutta hetken aikaa tuolla ollut. Tää on suht hiekkaista maata, että tässä säilyy kyllä suhteellisen hyvin. Niin kuin, että mikä liian? Tässä tuli jonkun näköinen tämmönen peltohärpäke, mikä lienee. Ei hurraamista oo. Siin löytyi toinen tommonen terä. Johonkin peltotyökaluun se liittyy. En tiedä mimmosen. Joku, olisiko tuo joku semmonen, mikä leikkaa maan? Pitää vissiin lyödä hanskat tiskiin, kun rupeaa tuo neiti vähän väsähtää. Olisi päikkäreitten paikka.